Well, I think it's good for a show to go off the air before it becomes stale and repetitive. Ladies and gentlemen, this could just be the beginning. Okay, here we go, Hei ja tervetuloa VPTV-podcast. Klaffi. Miksi tarvitaan klaffi, kun meillä on äänisynkkä? VPTV-podcast 27, Konstalle klaffi ja haista vittu. Tumppaa läpeä. No just. Hei ja tervetuloa VPTV-podcastin 27. osan pariin. Meni oikein. Ensimmäisellä yrityksellä jatketaan. Olemme perinteikäs videopelipodcasti. Ja studiossa tänään sitä kunnioittamassa olen minä, Markus, Julius. Minä. Pasi. Hei hei. Ja Konsta siellä pöydän päässä. Tervehdys. Hyvin suhisee. Pojat, lähdetään suoraan kyselemään kuulumisia. Mulla menee tosi hyvin ja mä pelasin Assassin's Creed Syndicatein läpi noin 2 tuntia sitten. Okei, monenko tunnin peli oli suurin piirtein apropos? Nyt on paha sanoa, tuntui tosi lyhyeltä ajalta, kun noita AC-tä on tullut kynnettyä. Mä käytännössä kaiken pakollisena on siinä tehnyt, paitsi ne pari paskaa trofiä, mitkä siinä on. Se kyllä paikka menee nopeasti, eikä siis ollut edes hauskaa. Milloinkohan mä rupesin pelaamaan? Varmaan viime viikonloppuna. Ja nyt eletään siis keskiviikkoa. Joo. Eikä mä oon sit pelannut siis oikeasti niin paljon. Varmaan 20 tuntia, niin on niin kuin mäkin platinum. No on se aika paljon viikkoon kuitenkin. No on se aika paljon, kyllä mä pelaan ihan liikaa. Puuttuko hahmolta naamoja? Ei puuttunut hahmolta naamoja. Tässä loppuun kohden rupesi tulee bugeja enemmän ja enemmän. Eli siis niinku lähinnä, että hahmot käyttäytyy helvetin oudosti. Tämmöisiä, että sulla on niinku tehtävänä esimerkiksi viedä ihmisiä hevoskärryn paikasta A paikkaan B, niin ne ei ikinä vittu mene sinne hevoskärryn kyytiin. Se on itse asiassa jännä, mitä peleissä ne bugit ilmenee sitten loppua kohden. Että se alku on hyvin polished, kyllä, loppuun asti hierottu. Ja sitten sellainen, no on pelannut tähän asti, niin kai ne näillä höyryillä vetäisi ihan loppuun asti. Uncharted on yksi, missä mulla on ollut vastaavia kokemuksia. Okay. Mutta faktahan on se, että suurin osa pelaajista jättää pelin kesken. No se on totta myös. Mitä se oli ekat 4 tuntia? Jos on 20-tuntinen peli, niin oliko se ekat 4 tuntia yleensä pelataan? Ja sitten joku 50% lopettaa tyyliin tai jotain tällaista. Siinä on 60 mennyt taas hyvää tarkoitukseen. Rahallista arvoa. Mutta joo, siis on ehdottomasti paras Assassin's Creed niin kuin 2 ja 4 kanssa. Mä nostan ne samaan kastiin. Eli todella hyvä. Suosittelen, jos yhtään tykkää tuosta pelisarjasta. Okei, tämähän ei ollut edes mikään numero Assassin's Creed, niin ei. Kyllä se on aika hyvä suoritus sitten. Spin-offilla. Mua hämäsi ihan helvetisti, kun aikaisemmin nyt tuli joku päivitys, niin se muuttui se nimi, että sä pelaat Assassin's Creed Syndicatein kaikki caps lockilla. Mutta okay. Aikaisemmin sanoin, että pelasit Assassin's Creed Victoria. Ai jaa. Se oli jäänyt jostain betasta, joku beta. Niin sulla oli joku promokopio. Se voi olla. En tiedä. Mutta se näytti kyllä kaikki muuta. Oliko tätä Victoria muuten koskaan paljastettu, että se oli jotain työnimeä tai mitä, vai paljastettiinko me jotain suurta? No kun mun mielestä just kuulosti siltä, että se Victorin piti, kun sehän kuulostaa niin tosi britiltä. Victory. Victory. Yeah. Victory is mine. Tuossa muuten on Winston Churchill, mikä oli aika kova juttu. Spoilers. Okei, pojat, mitäs muuten? Hyvä, että sä sanot edelleenkin nämä spoilerit siinä. Jälkikäteen. Hetkinen, minä vuonna se tapahtui? 1860, 1880, jotain tällaista. Onko Churchill siellä aika vielä? Ei, mutta siinä on hyppäys ensimmäisen maailmansodan. Okay. Silloin kun Churchill oli nuori ja potra, semmoinen, ei ollut niin läski. Myöhemmin, hän oli pelkkä potra. No siis oli semmoinen Humpty Dumptin näköinen sitten vanhempi. Tuossa vetää sikareita ja se on ihan saman näköinen kyllä. Hyvä imitaattori, näyttelijä hänellä. Okay. Julius, mitäs sun viime elämään? Viimeaikaisen viikon. Mitäs sun viime elämään? Ei, nyt ollaan diipeissä. Ihan hyvä menee. Hyvä. Joo, nyt ollaan hyvin diipeissä. VPTV, hyvä Suomi, Castpod. Hyvä menee. En ole tehnyt tässä oikeastaan mitään. Seuraava potilas. Oletko pelannut mitään muuta? No, niiden tiettyjen pelien lisäksi. Hyvä. Joo, ei puhuta niistä peleistä, mutta saatiin palata. Tiettyjen pelien. Niin. Oho, latasin Magica 2 nyt kun tuli. Mutta pelasitko sitä? En vielä. Ei siitä sitten sen enempää, Pasi. Kuuluu tällä hetkellä hyvän ja huonon sekoitusta. Mä oon tällä hetkellä lomalla. Mulla on viikko tässä nyt vapaata ja tulee oikein hyvää saumaa, mutta pikkasen tämmöinen puhalteleva olo tällä hetkellä, koska eilen kun tätä kuvataan ja nauhoitetaan, niin oliko toinen VPTV-striimi Twitchissä. Kiitos kaikille mukana olleille. Oli helvetin hauskaa tiistaina ratoksi. Ratto mainittu. Podcast ja sponssaa ratto. Se rupesi vaan sponssaa vähän huonoon aikaan. Saatiin just diili tehtyä.
Onneksi meillä on Jallu ja Kalle sieltä. Mut niin, sä tota, mitä sä striimasit? Joo, striimasin tota uusinta Binding of Isaacin Afterbirth lisäosaa ja emmeti hauskaa oli kyllä. Siis jengi aktivoituu striimatessa kyllä. Että siis oli, jengi jutteli koko ajan, kiva oli, emmeti hauskaa. Muistan vielä silloin, kun mä striimasin sitä Batmania, niin siis jostain syystä se ei vaan onnistunut multa. Mä olin ihan hiljaa, sit jos joku pisti jonkun kommentin, niin sitten mä olin siellä silleen, joo, kyllä tämä on ihan jees, varmaan 4-5 tähän asti ainakin. Joo. Ei se striimaaminen ole selvästi ikään kaikille, se on harvojen ihmisten. Mutta mä haluan olla hyvä siinä. Okay. Joo, meidän pitää kehitetään, me tehdään se yhdessä. Tehdään se yhdessä. Ja sitten joskus, kun me hankitaan joku kaappauslaite, niin ehkä vähän paremman laadullakin kuin yleensä. Mutta sä taisit PC-llä sitä. Joo, PC-llä. Joo, PC-llä. Mä katsoinkin, että hyvä ääni ja hyvä laatu taitaa olla PC-mästereissä. Taisi olla. Mutta hauska oli, ja hei, kannattaa ehdottomasti käydä tilaamassa VPTV-kanavaa Twitchissä, nimittäin saa sitten aina ensimmäisenä ilmoituksen, kun kyllä, ilmoitukset sieltä päälle. Että joo, nimittäin ei koskaan tiedä, milloin saattaa tulla. Kyllä, tämäkin tuli vähän. Korkki aueta. Ja tämä tulikin vähän yllättäen, kun Pasi rupesi kysymään WhatsAppissa silleen, että mikä oli salasana Twitchiin. Mihin sitä tarvitaan? Ehkä striimaa ehkä. Sitä ei koskaan ei tiedä. Ei kuulu sulle. Sitä ei koskaan tiedä, milloin meiltä pääsee striimi. Juuri Konsta. Mulle kuuluu varsin hyvää. Mulla on ensi viikon maanantaina työhaastattelu. Hieno homma. Sitä tässä vähän venailla, mun täytyy vissi jotenkin valmistautua. Mä en ole pitkään aikaan ollut työhaastattelussa. En viimeisen 2 vuoteen varmaankaan. Ja no se on joillekin hyvä merkki ja joillekin ei. Ja sitten koitan nyt selvitä siitä maanantaista, toivottavasti saa paikan. Toivottavasti kaikki kuulijat pitää mulle peukkuja. Me pidetään Kosta sulle peukkuja. Eli no niin, siinä on kaikki kuulijat sitten. Että kyllä. We got you covered. Teemu, mäkin itken. Mutta mä sen lisäksi mitään muuta ei kuulukaan mun elämään, kun se työhaastattelu, mä nyt odotan vaan sitä. Mä en päästä mitään muuta mun elämään tällä hetkellä. Eikö sä Konsta kertonut aika suuria uutisia tuossa? Markus, siirrytäänkö uutisiin seuraavana? Voidaan siirtyä täältä nurkan kautta. Eli siis meidän perinteikäs videopelipodcast pitää sisällään perinteikäitä osioita, joista ehkä perinteikkäin, jos näin voi sanoa, on uudistatsaus. Yle kiistellyin. Kiistellyin myös. On saatu paljon palautetta, hyvää ja huonoa, Julius. Nyt pitää niinku up your game ja kertoa parempia uutisia. Mutta kaikki lähtee jinkusta. Mä voin laittaa sitä alkeen. Tää Julius, tää ei voi tulla sulle yllätyksenä enää tässä vaiheessa, että tulee jinkku. Katsot uutiset ja mietit jinkku. Mä voin heittää se jinkku tällä kertaa. Okei. Crit crew. Olipas huono. Oli, just noin. Mutta Julius, sä joudut silti vetää loppujinku, että joo, miettiä. Loppujinku pitää miettiä. Mä koitan miettiä jotain. Se ei saa ottaa sama. Okei, ensimmäinen uutinen. No niin, Activisionilla on ilmeisesti liikaa rahaa ja ne haluaa vielä lisää, koska ne on nyt ostanut Kingin, eli Candy Crushin ja muiden pelien julkaisijan. Eli, ja sellaisella pikkuhinnalla kuin 5,9 miljardia dollaria. Niin, referenssiksi siis Facebook osti Instagramin 2 miljardilla aikanaan. Ja referenssiksi Disney osti Star Warsin 2 miljardia. Eikö se ollut koko Lucasfilms roska? Koko. Eli Indiana Jones niin. Sitä kaikki mukaan. Että. Mites WhatsApp maksanut 19 miljardia? Jotain. Kelle? Mut siis, se on paljon dickpikkejä sillä rahalla. Activision on nyt selvästi näiden hardcore-pelaajien niinku perässä. On. Siis rahathan liikkuu siellä. Mä veikkaan, niin. Koko Aasia pelaa koko ajan Candy Crushia. Sen takia ne on lamassa. No, ne on siis niin sanotusti valaan metsästyksessä. Kyllä. Eikä puhuta siis ylipainoisista ihmisistä. Niin. Huikea summa kyllä, 4,5 miljardia euroa. Eli voidaan sanoa, että Activision pyyhkii hyvin. 5,9 dollaria. Siis miljardia dollaria. No sehän on mitä 200 euroa. Sä varmaan käänsit päässä sen jo euroa. Joo, siis ilmeisesti Tony Hawkit ja Guitar Hero Liveit on myynyt. Ja se peli, jota emme enää nimeä, on myynyt hyvin. Kyllä me voidaan sitä puhua vielä. Mainittako nyt tästä, miksi me vältellään Destiny ja saatiin kovaa tulenkatkuista palautetta Twitch-striimissä siitä, kuinka paljon täällä puhutaan Destinistä. Ai tuli. Please understand. Voidaan puhua vähän lisää Destinistä. Eikä voida. Enpä voida. Mutta siis niin kuin Activision Blizzardilla nähtävästi menee ihan hyvin ja vakavarainen yritys, kun tommosia summia laittaa. Niin Volissakin pelaajat lähtenyt uuteen nousuun aivan eri tavalla. Mä mietin semmoista jännää juttua, että siis kun mä oon kuullut taas tuolta mobiilipelipuolelta, että toi King on ja Candy Crush on niinku, vähän niin kuin laskeva. Että se on vähän laskeva firma. Että se oli tosi kova juttu niinku pari vuotta sitten vielä, ja nyt se niinku koko ajan niinku laskee. Vähän niin kuin Roviolle tapahtui. Eli on liikaa tehty samaa liian pitkään.
pohjaa ja sitten niillä ei niinku ole sitä uutta juttua. Tässä vielä tulee käymään tämmöinen mobiilipelikuplan puhkeaminen joku päivä kyllä valitettavasti. Mutta sitten tulee Nintendon kännykkä, joka nostaa sen näin täysin uudelle tasolle. Nintendo ei julkisti muuten niin ensimmäisen appin tai pelin. Joo, tässä on se, mikä se hahmon nimi nyt Wiila onko se? Wii Fit Trainer. Ei kun onko se teppelipaino? Se, minkä se avatar, minkä pystyy tekemään. Mii. Niin, eikö se ole pelkkä niinku Mii? Luontipeli periaatteessa. You and me. Forever. Mä en tiedä mikä se nimi on, mutta siis se ilmoitettiin, että semmoinen on tulossa, se on heidän ensimmäinen, ja sitten se lannettiin joku julkaisupäivä 2016 syksyllä tyyliin. Loistava. Eli antaa mennä. Paskaa saa odottaa. Älkää koutatko mua, mutta sille annettiin aika, se oli aika pitkä se aika, että milloin se tulee. Aika jännä. Ei hätää Markus, kukaan tuskin kuouttaa sua, mutta palataanko tähän Kingiin ja Candy Crushiin, niin kohderyhmänä, kun on 50-vuotiaat perheenäidit, hei äiskä, niin mun mutsi taitaa olla kyllä 60. Ei relevanttia. Ne kuluttaa eniten rahaa. Ne on siellä, kun ne on Facebook-pelejä, ja Facebook-pelit, kun menetti sen hohtonsa lainausmerkeissä, niin joskus 2010 ehkä. Älä nyt Farm Will Never Forget. Ai pelaaks jengi vielä Mafia Warsia? Jengi pelaa vieläkin Mafia Warsia. CSI Crime Scene Investigation. Ja sitten kun tehdään tämmönen Facebook-peli, niin joka just se toimii sillä, että sä kutsut kavereita pelaamaan sitä ja saat siitä niitä, niin ei se enää ole se sama. Mutta mä en ole varma nyt, että tuleeko Candy Crushista sitten, vai onko tullut jo mobiiliversio, koska siis, mä en ole mobiilipelaaja. Siis, mitä selität? Mitä sä selität? Siis, mä varmaan suosituin just mobiilipelinä. Niin. Okei, siis, koska mä en siis pelaa mobiilipelejä. No siis sehän nimenomaan, siis mikromaksulla, siis sehän on se niinku pay to play more, eli sulla on niinku tyli 5 elämää aina. Ja sit sä menetät ne 5 elämää, kun sä pääset kenttää läpi, siis sun annetaan vaihtoehto, että osta timantteja, niin saat heti kokeilla uudestaan, niin. Tai sitten odota puoli tuntia, niin voit kokeilla uudestaan. Ne on kaikki tällaisia. Aika hyökkäys tuli kyllä sen kokoista. Mitä helvettiä? Mä en tiedä, että suututtiko te nyt siitä, että mä en pelaa mobiilipelejä, vai siitä, että mä en pelaa Candy Crushia. Ei, kun siis, vaikka sä sanoit niin pahasti, että niin Facebook-pelit on menettänyt tenhonsa, minkä takia sä lähetät mulle koko ajan vitun kutsut, kun pitää lähettää sulle suurennuslaseja sinne rikostsuikalle? Voit sä pistää mulle niitä lautoja? Voit sä antaa mulle haravoita, pääset irroon näistä helvetin lehdistä. Auttakaa mua. Joo, tavallaan semmoinen hyvin yhdentekevä juttu, mutta nimenomaan se mielenkiintoinen aspekti tuossa on se hinta, eli maksettiin paljon. Ja sitten niinku justiin se, että jos Kingil menee huonosti ja Roviol menee huonosti, ne on niinku kolmesta isosta mobiilipeliyhtiöstä kaksi, mitkä mä tiedän. Supercell on se kolmas. Niin mitä tämä tarkoittaa niinku pelimarkkinoilla? Pelataanko vaan kännyköllä vähemmän ja muissa ympyröissä vai mistä tämä kertoo? Tai sitten se, että se vaan kulminoituu eri peleihin, nimittäin just se Clash of Clans, niin just oli jotkut Clash of Clans Expot. Messut keskitetty niin, pelkästään Clash of Clansin ympärille, joka on niinku BlizzCon all over again. No, mutta Angry Birdsilla oli isommat kuin DigiExpot. Mutta Angry Birdsilla oli siis joku 20 huvipuistoa suunnitteilla Kiinaan tai jotain tällaista. Joo. Ei tainnut rakentua yksikään valmiiksi. Onko ne vielä niinku tulossa? Niitä oli useita ja sitten ne oli niinku semmoisia niinku Disneylandin kokoisia. Mä olin silleen, että mitä vittua. Mutta se suurin kuitenkin kerkes rakentua oli Särkänniemen Angry Birds. Joo, joo, hyvä. Delfiinit lähti Angry Birds tilalle kyllä. Vitu vihaisia paviaaneja, eiku papukaija. Kummat niistä on lintui. Yes. Okei, Julius, ensimmäinen uutinen oli tällainen, joo. Rahanhajunen. Siirrytään siis uutiseen numero 2. Joo. Ja tarkoituksena on, mä en tiedä, hyvä, osataan laskea. Hyvä Julius. Tykkäättekö te radiojuontajat tästä tyylistä? Tässä on muuten nyt... Loistava siirtyminen aasisilta. Julius, sä oot saavuttanut saman tasan kuin MTV3 uutisjuontaja. Anteeksi, nyt jo mettä. Siis toi on ihan loistava, mutta niinku... Siis kuulijoille tiedoksi, me ei niinku tosissamme käydä niinku läpi näitä uutisia silleen, että niinku te ette olisi kuullut näitä. Me ei olla kuullut näitä ja me halutaan kertoa meidän mielipiteet näistä. Ehkä me jossain vaiheessa keksitään tämmönen uusi mekaniikka, että onko tämä hyvä vai huono uutinen. Ehkä mun pitäisi alkaa radiojuontajaksi. Hyvä. No niin, sulla olisi kysyntää. Julius, mitä löytyy oven numero 2 takaa? Herraa! Okei, okay, no niin. No niin, me lähdin lantsoroittelle. Okay. Mä en tykkää peppuseksi. Pleikkari jatkaa taas menestystään, eli nyt on taas mennyt vittu.
Mikä helvetin, niin kuin, kuka toi on? En mä tiedä. Erkki Toivanen Speedissä. Eli Pleikkari nelosta on nyt myyty noin 29,3 miljoonaa kappaletta. Eli jatkaa edelleen, siis edelleen niin kuin nopeimmassa vauhdissa, mitä on ikinä konsoleita myyty. Onko PlayStation 4 uusi PlayStation 2? Niin, tai onko vielä tässä parempi. Uusi Wii? Koska Wiihan siis taitaa olla edelleen ainoa, mikä on eellä kai tällä hetkellä, siis niin kuin tommosessa. Siis nopeudessa. Niin. Niin, mitä nopeudessa? Oliko niin, että nopeus oli ennätys, mutta niin kuin lähestytään kohta puoliin sitten jo. Niin, joo, siis tässä vaiheessa, eli kahden vuoden sisällä Wii on myynyt siis, tai oli myynyt 35 miljoonaa noin. Ja no, 10 miljoonaa puuttuu nyt, että ehtii vielä. Mutta tota, siis vertailuksi just Pleikka 2 myytiin 25 miljoonaa. Pleikka 3, siinä on joku 16 milliä. Xbox 360, 13 milliä. Eli aika, no, ihan hyvin menee helvetin. Mutta tässä se nähtiin, kun mitä puhuttiin ennen kuin tämä konsolisukupolvi oli alkamassa ja kynnyksellä ja esiteltiin näitä uusia konsoleita, niin monethan mietti sitä, että tuleeko riittämään enää, että on pelkkä pelikonsoli, että pitää olla kaikkea kyljessä ja pelikonsolit ovat kuolleet, että nyt viedään ihan viimeisiä ja tämä on jo vähän niin kuin kuolleen herättämistä eloon tai hengissä pitämistä, mutta niinhän siinä kävi, että Pleikka julkaisti konsoli, mikä on täysin konsoli, loistava pelikonsoli. Boksi sitten teki tämmöisen digiboksiratkaisunsa ja siinä nähtiin, mitä siinä kävi, ja Pleikka myy. Pelaajia on. Kyllä mä sanoisin enemmänkin, että okei, Xboxilla olisi virhe, että ne lähti siihen niin kuin olohuone vallottamiseen kaikilla mahdollisilla jutuilla ja pelit jäi vähän sivuun, mutta kyllä niin kuin ampui jalkansa alta monella muullakin siinä. Sonyn ei tarvinnut edes tehdä mitään. Mutta koko ajan vaan puhutaan tästä, että AA-luokan pelit, niin tota, ei, niissä ei ole tulevaisuutta ja ei kannata panostaa niihin ja muuta, mutta sitten tämä Konaminkin tilanne, kun Metal Gear Solid 5 julkaistiin, niin mitä se on myynyt? 5 miljoonaa. Joo, 5 miljoonaa. Niin ihan mielettömiä määriä. Kyllä niistä nyt rahat ainakin niin, siis mä tiedän, niin kuin, mitä sä tarkoitat, niin kuin, että puhutaan ja internet puhuu, mutta niin kuin, internet ei vittu tiedä ikinä mistään mitään. Että, niin kuin, se no suurin siis osa internet on ihan tyhmä paikka. Redditin palstoilla käydään nämä konsolisodat ja siellä speksaillaan näistä jutuista. Ja siellä esimerkiksi haukutaan Vitaa, mikä on mun mielestä aivan käsittämätön. Siis jos on hyvä AAA-peli, niin kyllä se rahaa tekee, mutta siis niin kuin, pelin kehityksellisesti. Pelifirmojen näkökulmasta niiden kannattaa kuitenkin tehdä niitä pieniä mobiilipelejä. Koska on se iso riski tehdä tuollainen ison budjetin peli. Niin, ja muutenkin se voitto osuu, tai niin kuin prosenteissa katsottuna niin kuin paljon enemmän tulee voittoa verrattuna siihen, kun paljon siihen on mennyt. Mutta mun mielestä siis paljon paremmat katteet on niin sanotusti peleillä, isoilla monen sadan miljoonan peleillä kuin elokuville esimerkiksi. Elokuvathan on niin kuin käytännössä maksaa 200 miljoonaa, niin promoaminen maksaa 200 miljoonaa. Peleillä se yleensä menee, kun iso peli on paristaan miljoonaa koko potti. Ja se tuottaa itsensä takaisin yleensä parissa viikossa. Et kun sikin sanotaan, mutta mikä leffa ei maksa vielä edes Blu-ray-hyllyssä 60, että Ei, paitsi silloin kun ne tuli. eli sekin on niinku semmoinen inflaatiojuttu, mutta siis onhan toi mobiilijuttu, kun se on niin, se on kaikilla mukana ja se on helppo pistää ne pari euroa jokaisen, ja kun pelaa jo miljoonia viikoittain, niin onhan se nyt niinku rahasampo, mutta totta kai se on. Mutta mun mielestä se on käsittämätöntä, että, niinku, että joku speksailee ja ihmiset on vakavissa ja sitä mieltä, että kukaan ei tule tekemään ikinä mitään isoja pelejä enää. Kaikki tekee mobiilia vaan. No ei se. Siis väheneehän ne, joo. Siis ne on ekonomisteja, jotka huutelee ja ne kattelee niitä kaavioitansa. Ja ne ei osaa muuta kuin kaataa pankkia. Excel-taulukoitaan ja miettivät, että kuinka minä nyt tämänkin laman sain tehdyksi. Suurin negatiivinen puoli, kun ajatellaan, että positiivisena vaan ne parhaat pelit. Yleensä nyt ei tule enää AAA-pelejä, mitkä on ihan susipaskoja. Siis ne on tosi harvassa. Aikaisemmin se oli mun mielestä 50-50, että isolla nimellä mentiin. Ja sit saattoi olla ihan mitä tahansa valmiina niin kuin kansissa. Mutta nyt se on niin kuin paljon tavallaan varmempaa, että se tulee edes hyvä peli. Että se menee niin kuin sen perus niin kuin siivillä läpi hyvänä pelinä. Mutta sit toisaalta niin kuin näkee pelimedia kärsii helvetisti siitä, koska ei ole enää sponsorirahaa liikenteessä. Ei ole niitä isoja pelejä, mitä mainostettaisiin, mitkä myös palstatilaa, mainostilaa lehdissä ja verkossa. Että se saattaa niin kuin nähdä, että tosi kova murros on tulossa niin kuin ihan kotimaiseenkin videopelijournalismiin. Kyllä, me kärsimme. Me ei kärsitä, kun me saadaan rahaa nytkään, mutta siis kyllä me kärsimme, koska me ei saada rahaa nytkään. Se on totta. Pitäisi ruveta hyvän tekeväisyyttä harrastaa. Joo. Siis meitä kohtaan. Hattu kädessä. Kyllä. Julius. Joo. Siirrytään uudelleen 3. Roomalainen numero III. Mitä olisi Juliuksen uutiskatsaus ilman huhupöllöä? Huhu. Hyvä.
Jonsta poistuu studiosta. Voidaanko me tiputtaa mikrofonin tämän jälkeen? Ei voida, koska se menee rikki. Älä. Joo, mitäs tällä viikolla? Voi Jesus. No niin, joo, eli uutta huhua taas. Jatkuuko tämä nyt vielä tämä niin kuin, jatku, totta kai se jatkuu, anna mennä vaan. Tämä on syyden. Konstahan hakee vaan vettä. Anteeksi, juon vettä. Niin, eli me ollaan nyt tämän vuoden aikana puhuttu varmaan kahdesta aiheesta, niin kuin varmaan joka jaksossa, että joko on Konami tai sitten Batman Arkham Knightin ongelmat, mutta nyt on taas Konamilta tullut lisää ongelmia. Ja Luna Destiny. Ja Destiny, totta. Joo. Mutta joo, huhujen mukaan Konami sulki nyt Metal Gear Solid 5 pelin osallistuneen kehitysstudion, eli Kojima Productions Los Angeles. Los Angeles, eli Jenkkilän studio lähti nyt alta. Tiedätkö yhtään, onko niitä muita studioita Jenkkilässä? Konami. Jenkkilässä ei mun mielestä. Tai siis Kojima Productions, mikä niin, Kojima Productions. Ei tietääkseni ole. Ei ole muuten hirveä niin vanhakaan studio, että tosiaan 2013 oli perustettu. Mä nyt ihan väärin muistan, niin kyseessä oli nimenomaan tähän mocap-puoleen ja tähän niin näyttelypuoleen. Eli siis sehän on Losissa, se, että kaikki isot mocap-studiot peleissä ja muualla, ne on kaikki Losissa. Jos studiolla ei ole siis... Ei tarvinnut kiifferiä viedä Japania. Niin, totta kai, koska kaikki näyttelijät tulee kuitenkin sieltä Hollywoodista. Nimenomaan. Sieltä tarjoilijoina on ollut siellä ja sitten sieltä heidät tarjotaan pelejä varten. Kyllä. Juuri niin näin. Kun Muhammed epäsyt vuoren luo, niin vuori tuli Muhammedin luo. Juuri näin. Tämä nyt vähän vaikuttaakin muutenkin tämmöiseltä, just perustettu firma tonne ja yksi peli tulossa, niin vähän vaan tätä varten, että eiköhän tuo ollut varmaan tiedossakin porukalla, että tämä saattaa päivä koittaa. Ja Kojima edelleen lomalla. On, selkää puukattamassa. Kaveri on lomalla ja heti käännetään pöytään ympäri. Siis tämä Kojiman lomailu on vähän niin kuin, kun koira vietiin sinne isolle farmille sen lapsena ja... Siellä hän saa juosta ja temmeltä, mutta hän ei saa koskaan mennä moikkaamaan. Se on siellä sidottuna penkkiin kiinni jossain upstate New York. Snake käy pelastaa sen siellä. Snake, niin mutta ei puhu you, mitä. What took you so long? What took you so long? What took you so wrong? I'm sorry, Snake. Please understand. Metal Gear. Tervetuloa äärimmäisen rasistiseen BPTV-podcastiin. Ei, toi oli mun mielestä hyvä. Parempi aksetti kuin mulla. Anna Julius mennä. Oliko sulla joku, Markus, joku uutinen? Mulla oli semmoinen, mä odotin, että sulla on niin sanottu takki tyhjentynyt, niin mä kerron sen siis varsinaisen ison uutisen. Tää viikko on ollut niin tyhjä. Joo. Ei mitään. Eli siis moni tarttui tämmöiseen uutiseen, niin sitten mun mielestä pari viikkoa, vajaa kuukausi kuitenkin, kun Shuhei Yoshida päästi semmoisen sammakon suustaan, että Vitalle ei aluksi kaatu jatkoa, Sony ei näe siinä minkäänlaista niin kuin taloudellista tulevaisuutta siinä mitä alustassa. Ihmettä? Ja todennäköisesti niin kuin pelejäkään ei enää tulla tekemään. Tai ei sanonut suoraan, mutta antoi ymmärtää, että Sony ei enää... Nyt keskitytään Pleikka 4 niin, ja VR:ään. Ja koska siis nyt suoraan sanottuna Sonyhan on ainoa, joka julkaissut pelejä edes Vitalle, ei sillä hirveän kovin moni muu ole mitään niin kuin laittanut, niin tämä annettiin ymmärtää, että Vita on niin kuin lopullisesti kuopattu. Vaikka hieno laite onkin. Ja nyt hän oli Shuhei eli JoeSP Twitterissä sit kertonut uutta näkökulmaa, että ei, että kyllä pelejä tulee vielä. Eli koittakaa nyt rauhoittua kaikki te kolme ihmistä siellä, ketkä on. VPTV siellä. Vita-ryhmä. Mä oon hyvin onnellinen siitä, että Vitan omistajia ei unohdettu, vaan että heidän aluksi noterattiin jollain tavalla. Ja mä en tiedä yhtään mitä peleissä on tullut. Todennäköisesti niin jotain... japanilaisia niche-pelejä, missä hakataan ihmisiä koulussa ja puhutaan niin paskanneta ja puhutaan jollakin pääskysillä. Mut kunhan sieltä tulee? Ihan sama, että mitä tulee. En mä niitä kuitenkaan osta, mutta siis ihan hyvä tulla. No on toi nyt siis hyvä ratkaisu ja todellakin pakkohan toi tehdä, oli se mitä vaan, että niin sanoo toi, koska ei siis tolla tavalla voi kohdella asiakkaita, mitkä on ainoita niitä uskollisia, mitkä niitä muistikortteja ostaa sinne laitteelle. Se on nimittäin vähän liian kylmä tapa kyllä jättää se laite tuolla tavalla, että ei tehdä mitään tässä, että ei oikeastaan tiedetä tulevaisuudesta ja muuta. Kuitenkin ei tosta nyt niin kauan ole, kun se konsoli ulos tulee, sitä myydään edelleenkin isolla rahalla tuolla. Kyllä. Kuitenkin sitä myydään. Mä oletin, että se olisi niinku ottanut Vitan taskusta ja tiputtanut sen maahan haastattelun, päätin se tallannut sen paskun, räkästy päälle ja kävellyt pois. Mutta ei, sieltä tuli hyviä uutisia ja mä oon iloinen. Siis, mulla on täysin niinku yhdentekevää, tavallaan mikä sen sisältö oli sen uutisen sen jälkeen, kun sanottiin, että ei, kyllä pelejä tulee vielä. Mm-hmm. Oliko se niinku selittely tai anteeksi pyytely, totta kai kun japanilaistakin sinne pyytelee aina anteeksi eka, mitä tapahtuu. Mutta siis se oli hyvä juttu ja mä oon tästä iloinen.
Joo, mä en ollut ikinä huolissani mistään näistä niinku pleikkarin omista peleistä muutenkaan. Siis mulle Vita on ollut enemmän just noiden indie-pelien, indie-pelien tota sellainen, no siis kannettava laite. Kyllä se mutta kyllä se rahallisesti mahdollistaa Sony sen, että niitä yleensä tulee. Joo, joo se kyllä. Kyllä. Että siis, ei kukaan voi niin, totea niillä peleillä. Ei Vita ole ikinä ollut mulla ainakaan se, että mä pelaan niitä pleikkari-exclusiveja. Ne on kaikki ihan paskoja. Tota, kunhan niitä pieniä indie-pelejä tulee, niin mä oon ihan iloinen siitä. Kaikille pitäisi olla PSTV myös. PSTV. Joo, mä oon kyllä vähän vähällä jättänyt sen käytössä. Joo, ja sama. Mä kävin ostamassa, yritin asentaa sitä yhden päivän ja sitten mä oon unohtanut sen. Hyvin se kerää pölyä siellä nurkassa kyllä. Pelasimme kyllä Klonoa tuossa eilen itse asiassa. Okay. Että kyllä edelleen ihan silloin tällöin tulee käynnistetty, mutta en mä enää sitä remote playtäkään ole käyttänyt. Mä oon ihan suosiolla kyllä siirtynyt olohuoneeseen aina pelaamaan. Joo. Okay. Mutta kyllä edelleen hyvä laite. 30 ei ole paha. Joo. No. Ei todellakaan. Pojat, siirrytään no. seuraavaan aiheeseen, joka on. Jatkuuko uutiset vielä? Joo, no, aha, sulla on vielä Megaton tulossa eli tosiaan tota Gears of Warin kehittäjä studio Epic Games tiisasi nyt vähän uutta peliä, eli sellaista kuin Paragon. Julkaisihan sen teaserin siitä. Mitään pelikuvaa ei taaskaan tietenkään näy, mutta tota, ase näkyy siinä, eli luultavasti lisää räiskintää. Mä en ole vieläkään ikinä pelannut Gears of Warin, mutta no, ehkä tässä joskus. Sitten kun mä liityn tähän Xbox-ryhmään. Kyllä. Kunnioitettu ryhmä. Kyllä. Ristitään ja aateloidaan Xbox-ryhmän jäseneksi. Se on etuoikeus. Kyllä, tapahtuuko tämä Kinectin edessä? Kinectillä. No. Kyllä, kannattaa käyttää kypärää. Sua lyödään elito-ohjaimella kummallekin olkapäälle. Se maksaa, että paljonko kuin miekka. jännä juttu tosiaan. Siis on hyvä, että tulee näitä tiisereitä ja tulee niin kuin jatkuvuutta. Tuntuu, että tällä sukupolvella on ollut nyt 2 vuoden aikana vähän se, että aluksi oli, että hei, näitä pelejä tulee. Nyt on kaikki tullut. Tai on niinku ihan kohtsillaan täällä. Ja nyt niinku se, mitä niinku tavallaan odotetaan, on hyvin pientä. Mm. Eli niinku esimerkiksi me justiin puhuttiin viime käästi siitä, että kun niistä peleistä ei pidä tarpeeksi paljon meteliä, niin sitten niinku unohtaa, että mitä on tulossa. Eli niinku pleikkarillakin mulla on esimerkiksi justiin se, että siellä on tulossa Uncharted 4 ja se on tulossa Last Guardian. Niin. Sitten on aika hiljasta. Niinku mun aivoissa. Kyllä se varmaan on pelejä, mä sitäkin niinku mitenkään niin, kiellä. Siis mutta mä odotan sitä, että Santa Monica niin. tiisaisi edes jotain. Et kyllä, siis, en mä tiedä, siis tuossa tota, toi mitä Epic nyt tiisasi, toi Paragon, niin tota, mä vähän veikkaan, että se voisi olla tota areenashooteri. Kun nyt niitä on tullut vaikka kuinka paljon, ja tota, Epic on luultavasti hypännyt samaa. Lähdetään siihen niin kuin Overwatch-linjalle tai siihen. Niin, niin mitä nyt noit onkaan? Battleborn, Overwatch, onko Overwatch se Blizzardin? Joo. Okei, okay, no sen lisäksi toi jotain muita, kaikkea... Cliff Bleszinskin se uusi studio, nekin tekee saman tyylistä. Siis näitä tulee nyt ihan älyttömästi. Joo, kyllä. Se on mielenkiintoista nähdä, minne tähän mennään. Mutta siis pääasiat tulee peli julki, tai ei toi nyt ole julkistus, mutta niinku tiisaus. Tosiaan kartta näyttää tämän vuoden vaihteen jälkeen aika tyhjältä, että mitä sieltä on tulosta ja mitä odotetaan. Päivämäärä on hyvin vähän. Ja oliko siinä viimeinen uutinen? Oliko sulla vielä? Destinissä on 25 miljoonaa rekisteröityä käyttäjää. Joo, se on aika mielenkiintoinen luku kyllä. Ihan vaan siihenkin viitaten, siis että... Joo, siis on 1/4 miljoonaa jo. 1/4 mitä? Joo, kyllä. Siis täällä saa tänään tosi paha hittiä. Äidinkieli, matikka, numerot yleisesti, sosiaaliset normit. No mutta hei, jos tuossa oli uutiset, niin loppuinkku kiitos. Minne mä taas... Saksofoni saa olla hullu. Sä lupasit. No, oliko se? Tuo kissa, joka ei oven väliin. Ei, tota, meillä ei varmaan suurempia aiheita ollut tähän loppua kohden, niin mulla tuli vaan mieleen tuosta, kun puhuttiin Vitasta, niin ollaanko me hirveästi tälleen käsitelty sitä, että miten toi tulee, toi käsikonsolien tulevaisuus, ja vähän muistella menneitä tuolta saralta. Ei, toi on helvetin hyvä aihe. Hyvä, että sä pelastit tämän tilanteen, koska mulla ei tosiaan ollut yhtään mitään. Joo, Pasi, take it away, onko sulla joku... No siis, niin, siis tällähän hetkellä tämä tilanne nyt on aika surullinen, mitä ollaan nähty juurikin. Aikaisemmin tässäkin kästissä puhuttiin tuosta mobiilipelaamisesta ja muuta, että se on sinne mikromaksuihin menossa. Vita on täysin hengityskoneessa vielä tällä hetkellä ja näennäisesti elossa. Ilmeisesti 3DSL menee kuitenkin suhtkot hyvin. Erittäin hyvin. Joo, mutta mä en siis niinku tiedä, että mikä voisi olla sitten seuraava askel Nintendollakaan tuon. No, se on se NX-juttu, mikä tuntuu, että siis... Eikö vaan se on very new...
3DS. Se on the newestest. The newestest. Mun mielestä NX, itse asiassa jos se nyt pitää paikkansa, että se on tämmönen kombo-laite, niin sehän pitää, niinku, tavallaan se voi iskeä todella hyvään saumaa tuon käsikonsolin markkinoiden puolella, koska jos se pystyy jotenkin yhdistämään sen, että sulla on se 17 eri 3DS eri mallia, mitä nyt on tullut. Niin, siis sä voit yhdistää niitä niinku Power Rangers. Jotenkin, tai ne pelit kävi suoraan. Where the powers tai combined, I am Captain Nintendo. Ja Amiibot tietenkin. Joo, kaikki siinä. Semmoinen Amiibon muotoinen aukko sinänsä. Tuommoinen helvetin laitos, vähän niin kuin Sega Mega Drive oli, että Sega CD ja 32X siihen kylkeen ja... Ai että, hyviä kyllä, aikoja. Hienoa. Palataan 90-luvulle. Lämmitti huoneiston todella tehokkaasti se laite. Mä sanoisin, että käsikonsoli, mun historiassa lähdetään liikenteeseen. Mulle Game Boy on ollut aina semmoinen, että jollain muulla on ollut. Sama juttu. Se on ollut vähän niin kuin semmoinen, että se on helvetin makea idea, mutta mä en tähän päiväänkään mennessä ole omaksunut semmoista niin kuin käsikonsoli-pelaaja-identiteettiä, että se olisi mulla koko ajan mukana, koska esimerkiksi... niin kun näen ihmisiä, jolloin ne käsikonsolit on täysin niin integraalinen osa niin päivittäistä varustusta. Esimerkiksi niin Grönbergin Jarkko, sillä on aina 3DS mukana. Se on oikeasti siistiä, mä oon aina halunnut sillä, mutta jotenkin mä en vaan pysty itteeni saamaan siihen tilaan, että mä jaksaisin bussissa pelata jotain. Mulla on ihan sama. Mulle tulee aluksi huono olo, jos mä oon liikkuvassa kulkuvälineessä, missä on vähänkin epätasaisempaa se liike. Plus, että sitten niin kun, okei, 3DS XL on tosi kirkas näyttö. Että se täytyy sanoa, se on todella niinku, että siinä ei enää silmät väsy sillä tavalla, että se on suttuna ja häntivä, se on tosi skarppia se meininki. Siis te olette vaan heikkoja ihmisiä, mun mielestä se on parasta oikeasti, jos sä niinku pitkällä matkalla, tai edes niinku matkalla kouluun pelaat tota käsikonsolilla. Eli siis nimenomaan pitkällä matkalla, mutta ei päivittäin. No en mä nyt tiedä, siis mä tykkään tosi paljon just koulumatkalla pelata vitalla. No en mä nyt joka päivä, mutta siis... Aina kun siinä sattuu olemaan akkua. Mäkin pelaan aina 3DS:llä matkalla töihin. Mä oon ajanut jo tämän vuoden aikana 320 kolaria. Se on semmoinen siis teline siinä ratikeskellä. Siis tää on autoilevan ihmisen painajainen. Mä muistan, kun mulla oli lapsena mun ensimmäinen käsikonsoli, niin oli Game Boy, se tiiliskivi. Jos olisi ollut siis harmaa. Siis harmaa. Joo. Siis se... Hieno. Alkuperäinen. Niin, klassikko. Ostettiin se Kanarian saarilta joskus muinoin. Oliko aito? Oli aito, hyvä. Kyllä. Ihan, mä olin jo silloin tarkka mies näistä asioista, että mitään knock-offeja en suvaitse. Mut se on Game Boy, mutta iillä siinä. Game Boy ananas. Se on vieläkin jossain. Ja, siinä on se mahtava Super NESin fiilis. Siinä laitteessa liilat näppäimet oli siinä kuin jenkkiversiossa. A ja B oli violetit ja näin. Skirinä pelasin sillä jatkuvasti. Se oli kaikkiaan mukana. Vanhemmat vihas mua, koska mä kulutin AA-pattereita. Onneksi ne maksaneet sille silloin mitään jotain 10 penniä. Miten kappale. Koska akuthan oli jotain ihan... kaukaista tulevaisuutta vielä. Silloin oli tämän kokoisia ne vehkeet. Autoissakin oli kissoja, mitä vaan pajattiin, että tulee. Kyllä, tulee. Niin, se oli mulla aina mukana. Game Boy Color tuli, siihen vaihtui. Sekin oli mulla aina mukana. Game Boy Advance, se tuli ostettua. Oli mulla aina mukana. Mutta sitten kun aikuistui ja tuli vähemmän pyörittyä kavereiden kanssa silleen Konsta, sä oot vanhentunut, sä et ole aikuistunut. Sitten kun on vanhentunut ja kaikki muut kaverit on aikuistuneet ja ne pyörii sitten töissä ja sitten mitä tulee nähtyä, niin on kaljalla eikä enää niin kuin tuu silleen, että hei mennään, palataanko Force Wordsiin. Niin, kun ihminen muuttuu, niin sitten muuttuu tämäkin käyttäytyminen. Että se enemmän kiinnostaa se, mitä toiselle ihmiselle kuuluu, kun ei nähdä häntä enää päivittäin koulussa totta. Tai muissa aktiviteeteissa. Niin mieluummin keskittyy siihen juttelemiseen ja sosiaalisten yhteyksien ylläpitämiseen jotain muuta kautta kuin pelaamalla Gameboyta. Onneksi olemme paremmin tavoitettavissa kuin koskaan. Niin, eikä kännykät ole koskaan kenelläkään naamaneessa. Mun on pakko kysyä sinua, kun sanoit, että pelasit sitä koko ajan. Mitkä oli sun favoritti pelit sillä ihan alkuperäisellä? Orkis Gameboylla. Mulla oli Aladdini. Okay. Sitten oli totta kai Tetris. Tetristä ei saa unohtaa. Tetris oli klassiko. Oliko sulla sitten Pokemon. Se mikä vei kuitenkin potin aina oli Pokemon Blue, koska mulla oli friendillä kanssa se. Ja sitten sillä oli Pokemon Red. No niin, loistavaa. Eli oli juuri tämä. Juurikin näin. Täyttämään toisensa. Kyllä, vaihdeltiin Pokemoneja sitten. Oliko linkkikaapeli? Oli. Totta kai. Sehän oli pakko ostos. Mutta Game Boy Colorissahan oli tämä aivan järjettömän huono infrapuna. Niin oikein. Mutta kun se oli vasta Game Boy Colorissa ja meillä oli Orange Game Boy.
Käsikonsoleja pelaaminen yleensä on nyt itse asiassa viime vuosina nyt vasta niin kuin lähtenyt oikeasti käyntiin. Että kyllä mulla pienenä oli toi Game Boy Color, ja siinä meillä taisi olla 3 eri Pokemonia. Olisiko keltainen, sininen ja punainen? Kaikki, ekan sukupolvi. No, meitä toi 4 poikaa perheessä. Keltainen. Ja yksi Game Boy. Kaikilla on tietenkin yksi kortti. Niin. Mutta on edelleen. Ja Keltainenhän ei kuulunut ekan sukupolveen. No, mutta eikö se ole 1.5? Se toi myöhemmin, mutta kuitenkin en mä siis mitään muuta peliä omistanut ikinä Game Boy Colorille kuin Pokemonit. Ja niitä tuli pelattua pitkillä automatkoilla. Kyllä siis mulla on ihan toi sama juttu, että se koloriaikaan niin mulla ei ollut kyllä siis mitään muuta kuin Pokemoni. Mulla oli kyllä toi Donkey Kong Country niin remake, mikä oli siis Game Boy Colorilla. Ja siinä oli joku kenttä siellä loppuvaiheessa, mitä ei vaan yhtä hyppyä päässyt mitenkään. Sitä ei kukaan mun frendeistäkään päässyt. Ja se oli jotain aivan järjetöntä. Siis musta tuntuu edelleen tänä päivänä, että se peli oli rikki. Mutta siis ei mullakaan alkuperäistä Gameboyta koskaan ollut. Se oli aina semmoinen, mikä oli kaverilla. Mutta sitten mä lainasin sitä kaverilta ja sieltä jo oikeastaan lähti se, että miksi mä en niinku koskaan ottanut sitä matkalle mukaan. Sä et nähnyt sitä koskaan missään, että mitä siinä ruudulla tapahtui. Se oli vähänkään aurinkoa tai parasta oli, kun mentiin autolla tunneliin, ja siinä näki tosi hyvin. Joo, ja se on ihan järjetöntä, miten siis niinku tuommoinen ratkaisessa kesti vielä niin pitkään. Sittenhän toi koloriaika oli pakko ostaa, kun kaikilla on Pokemonit. Mm. Mä olin ainoita niitä, ketkä ei ollut sitten hommannut Pokemonia, mutta mulla oli itse asiassa lainassa Pokemon ja Game Boy yhdeltä kaverilta, ja sitten mä hävitin vahingossa sen Pokemonin, tai luulin hävittäneen, niin se oli ilmeisesti niin kaverille jonnekin hävinnyt, ja sitten mä jouduin pelkäsin jääväni kiinni siitä, joten mä kävin ostamassa sen pelin kaupasta, ja sitten me yritettiin friendien kanssa saada se silleen samaan kohtaan, missä että kerätä kaikki samalle levelille ja muuta, mitä oli siinä aikaisemmassa kasetissa, mutta aika ei riittänyt ja mä jäin kiinni. Ja lopulta selvisi, että se friendi, kenelle se oli hävinnyt se Pokemon-peli multa, se kaverin Pokemon, niin se oli napannut sen, että se oli saanut itse sieltä ne parhaat Pokemonit, ja mä olin joutunut käymään ostaa sille uuden Pokemonin sille toiselle friendille, ja se saatana varasti multa voi lainatun pelin, mikä maksui sitten ihan vitusti, ja mä sain kuulla kotona kaiken mahdollisen kirosanan ton takia. Hirvittävää. Mulla on itse asiassa aika hauska muisto just Pokemonista. Joskus, en tiedä yhtään mikä vuosi, mutta siis Tennispalatsilla järjestettiin sellainen Pokemon-tapahtuma, jossa jaettiin Mewtwoita. Joo. Mä olin siellä mun, taisi olla Pokemon punainen, mikä mun silloin oli, niin mä kävin siellä lataamassa Mewn, ja se oli niinku maailman paras fiilis ikinä. Oh. Eikö se ollut numero 151 vai? Kyllä. Joo, kyllä. Joo, 151. Ja voit kuvitella, kuinka maalaispoika sisälläni ja ulkoisestikin itki siitä, että ei päässyt Helsinkiin 6-vuotiaana yksin. Ja eihän porukat lähde minnekään tennispalatsille sinne muiden lasten ympäröimäksi, että apua nyt pitää saada pojalle Mew. Siinä on jotain maagista oikein. Se on tosi hieno hetki. Enää järjestetä tuommoista, mikä toisi pelaajia samalla tavalla yhteen. Porukka lataa netistä tuollaisia DLC-nä, joutuu vielä maksamaan. Siitä ei joutunut maksaa mitään. Niin, sehän oli kaikista parasta. Sitten vielä sai myös sen Mew-keräilykortin siinä samassa Niin oli. Olisiko saanut? Kyllä. Varmaan joo. Sai. Jos sä kävit sen lataamassa, niin sait sen, ja se oli just se, että sä sait sen pelkästään sieltä, ja mä pääsin käsiksi tähän keräilykorttiin. Keneltä sä sen varastit? Myöhemmällä jäljellä. Eikö mä vaihdoin sen johonkin? Mut joo. Game Boy Colorist. Sorry. Niin. Game Boy Colorista tuli mieleen, että yksi laitteista, mikä edelleen toimii siltä ajalta. Se on ihan älytöntä, miten se voi vieläkin toimia. Se on niin 330. Jep. Oikeasti. Ei, siis se on mä viimeistään tänään Nokian 330. Mä veisin vielä pidemmälle Game & Watch, ne elektroniikkapelit, jostain 80-luvun. Nekin toimii vielä. Mulla on itse asiassa aika hyvä kokoelma, koska mun isoveljet on ei hirveän fiksuja tyyppejä, koska ne testamenttasivat sen kaikki mulle. Ja se oli just sitä vaihetta, että kaikki, joka oli mun omaa, mä olin saanut niinku kasettisoittimet, kaikki nehän oli niinku tuhottu täysin. Niitä oli kaadettu hyttysmyrkkyä mökillä vaan sen takia, että mä halusin nähdä, mitä tapahtuu. Ne oli käynyt nuotiossa kaikki laitteet. Mun omat luurit oli semmoiset, niin näytin, että ne ammuttu haulikolla hyvin läheltä. Mut siis aina kun joku antoi mulle jonkun lahjan tai muun, niin mä laitoin semmoisen niinku paraati paikalle ja niinku pinin sitä hyvänä. Joo, silkkityyni ja lasikupu. Joo. Mä en tiedä mikä helvetin, kaikki piti mua tosi outona, koska mä en antanut kenenkään koskea niihin elektroniikkapeleihin. Ne on niinku tosi tärkeet mulle, että ne on niinku hyvässä kunnossa. Ja ne on kaikki ihan priimana. Ja mä löysin vielä yhden lisää, ja se on niinku Donkey Kong aiheinen.
Okay. Mä kuulin jostain, että ne on ihan helvetin arvokkaita. Niinhän ne on. Mulla on taas noista Game & Watchista, niistä tuli myöhemmässä vaiheessa semmosia uusia versioita, mitkä oli semmosia ihan pieniä avaimenperäjuttuja, kukaan niin tuli mini classics vai mikä se oli. Niitä sai semmosesta kännykkäkaupasta kuin Kama, muistaako kukaan. Tätä ei, se oli niinku käytännössä Elisan liike ennen, mutta se oli vaan nimeltä Kama. Myytiinkö sielläkin logoja? Ai mitä? Pilpeä. Mitä? Ei, mitä? Logoja, mitä? Siis Gogoja. Gogoja, mitä? Ei puhuta Gogoista. Vanhoista puhelinliikkeistä vaan ja noista lehtimainoksista. Niin, logoja ja soittoääniä. Aa, niin joo. Gogoja. Joo, mä ostin sieltä Nokia-klubikortteja, että mä sain soittoääniä ja noita. Nykyään ostetaan vain Nintendo-klubikortteja. Ei muuten osteta. Ei ole kuulunut viimeisintä. Edellisessä on edelläkin joku sievisen naama siinä. Game Boy Colorilla mulla oli aika useitakin pelejä. Osa niistä oli jopa varsin hyviä. Mutta kuitenkin mulla meni yksi ylitse muiden, ja se oli just Pokemon Color. Ja se Pokemon Color. Silver vai Gold? Valitse vai nyt yksi niistä väreistä. Eikö toka sukupolvi ollut Silver ja Gold? Joo, oli. Ja mulla oli Gold, friendillä oli Silver. Okay. Ja sitten kun mentiin näihin jalokiviin, niin sitten siinä vaiheessa mä putosin kärrylle. Mitkä oli ne Pokemonit niistä Silverissä ja Goldissa? Eikö se ollut Ho-Oh ollut toinen? Joo, se kukko. Ja sitten oli tämä mikä sen nimi oli? Tuossa vaiheessa loppui jo se mielikuvitus. Mä en tiedä, mutta siis se oli sellainen hopeinen lintu. Joo, niin oli. Toinen, niin se oli kultainen vautsi vaan. Ja niitä hierottiin kaverin kanssa. Ja siis tässä pysyi edelleenkin. Se mun frendi muutti jo Helsinkiin siinä vaiheessa. Ja sitten aina kun meni hänen luokseen, niin sitten Gameboyt kuumina. Sitten käytiin levuttamassa niitä. Ja kyllä jo Pokemonit on semmoinen saari. Mullakin on varmaan niin kuin 5 tai 6 sukupolvea niitä. Mä en tiedä, missä me nyt mennään. Oliko nyt tämä White ja Black kausi? Mulla ei ole mitään hajua. Sitten tuli XY. Joo, XY oli, se ei ollut uusi, mutta se oli mun mielestä sitä edellinen. Okei, tokaksi uusin. Niin. Koska siis mulla oli, mä muistan, kun mulla oli Nintendo DS. Mä skippasin Advancen kokonaan. Mutta siihenhän kävi Advancen pelit. Joo, kyllä. Niin mulla oli parhaimmillaan, mulla oli 2 Pokemon-peliä siellä. Mulla oli joku Emeraldi sieltä alhaalta, eli Advance-ajolta, ja sitten mulla oli joku uusi siinä vielä päällä. Ja sit mä niinku pystyin niinku vaihtelemaan. Ja mun mielestä siinä oli joku tämmönen juttu, että sä pystyit niinku sen koneen sisällä. Ei koneen läpi ei pystynyt vaihtelemaan, mutta koska mulla oli niinku Advance-peli, ja sitten mä sain kaverilta lainaan toisen DS, niin sitten mä niinku swappailin niitä Pokemoneja ihan vitusti ristiin rastiin. No ja mä sain sen täydellisen Dream Teamin. Ja siihen meni varmaan viikko, että mä sain ne. Mutta se oli sen arvo. Mutta jakso nähdä sen vaivan. Ja se, mä halusin itse asiassa palata tähän, että mä niinku siihen fiilikseen ja aikaan, että mä ottaisin käsikonsolin mukaan kaikkialle, minne mä meen ja odotan, että iskä tai äiskä tulee hakemaan mut sieltä, missä ikinä mä oonkaan ja pelaan sitten siinä odotellessani. Kyllä, mutta se on nostalgiafiilis. Kyllä, mutta aika entinen ei koskaan palaa. Mulle tulee edelleenkin tosi vahvasti niinku kesämiele ja siitä, että sä meet ulos pelaamaan nimenomaan käsikonsolipelejä. Se on just se kerrostaloyhtiön pihalle. Kyllä. Mä en vaan tajua, että miten te näitte niistä ruuduista oikeasti mitään no, pihalle. Siis silloin, kun oli tosi aurinkoista, niin sitten mentiin sinne niinku rappuun. Rappu, meillä oli pihalla katos. Jos mä en ihan väärin muista, niin tuossa sekä Colori että alkuperäisen Gameboyhin ainakin oli siis semmoinen suurennus. Tähän mä olin itse asiassa tulossa ihan. Mutta sitten oli niinku lisävarusteet, ja sitten siinä oli semmoinen, niinku, mikä nykyisin on tuttu itselle niinku tämmöisten kameramonitorien niinku hupuista, että semmoinen, että sä näet oikeasti kirkkaan. Sulla olisi nykyisinkin niinku tommoset nestekiden näyttäjä tai LCD tai mitä ne nyt onkaan nykyään tekniikka, niin onhan ne paskoja suorassa aurinkovalossa, ne heijastaa niin varsinkin. Mutta niin, just tuosta olin niin puhumassa tuossa hetken kuluttua, mutta sä otit sen nyt aiheeksi, niin Game Boy Advance kun tuli, niin vieläkin oli tämä sama juttu, että ei taustavalo, mikä oli aivan järjettä. Game Boy Advance SP, joka muutti kaiken. Joo, toki, mutta sitä ennen tuli vuonna 2001 Game Boy Advance, missä ei vieläkään ollut sitä, mikä oli kuitenkin Game Gearissa 90-luvulla. Eikö se ollut pöllitty suoraan tuosta Nokia N-Gagesta muotoilu tähän Advanceen? Ihan yksi yhteen. Ruutu oli vaan oikein päin. Kuinka kärkikään? Siis mulla oli nimenomaan tuolle Game Boy Advancelle, kun mä hommasin sen, niin eihän sit nähnyt taas mitään, niin mä päätin ja paristoja piti käyttää niin, että nyt mä hommaan kunnolla kaikki kuntoon tähän laitteeseen ja hommasin semmoisen ison paketin, missä oli akku, mikä oli siis semmoinen. Se tuli ulos siitä laitteesta varmaan 30 senttiä pihalle. Kiitos. Sitten siihen päälle semmoinen iso suurennuslasi, ja joka sitten niin tämä nostaa vähän näytöstä isoa kokoa. Ja sitten siihen päälle vielä semmoinen letku ottaa siihen lamppuun. Siis se oli siis käytännöllisyydestä kaukaa. Sitä varten piti olla reppu, että jos halusi lähteä senkaan pihalle. Mä muistan, mulla oli frendejä, mitkä niinku
niin käytännössä koulussa se oli jotenkin kilpavarustelu, että kenellä on niin makeimmat laitteet, jollain oli minidisk soitin. Mulla taas naurettiin niille. Ei, mutta kun siis... Mä olin Pasi hakattiin taas vuosikasvulla, kun se kuljetti GameCubea ympäriinsä. Ja... niin. Mä olin silleen, että mä skippasin tosiaan se GBA-vaihe. Mä en tiedä mikä siinä, että oliko se sitten niin kotikonsolipuolta ja sitten ulos mentiin vaan räkimään ja potkemaan toisiaan ja muuta. Mutta niin kuin... Kostaa hauskalta. Mutta niinku alkuperäinen Game Boy ja Color-aika, eli se niinku mun ala-asteaika, niin se oli mun mielestä sitä, että kaikki yksipuolisesti, siis niinku sukupuoleen katsomatta ja niinku ikä, niinku ykkösestä kutosluokkalaisen, kaikki oli sitä mieltä, että Pokemonit ja Game Boy on cool juttu. Kukaan ei niinku, korjata, jengi oli kateellisia, että jollain mulla oli ja ei siis ollut. Mutta kuka kieltää sen vielä tänäkään päivänä, että Pokemon ei, mutta ei ollut semmoista niinku nykyään just niinku, että joku, me pelataan jotain Destiny, mikä on paskapeli joidenkin mielestä, niin sitten tulee niinku semmoinen, että sä oot väärässä ja mä oon oikeassa juttu. Ja sitten niinku, mulla on ihan sama, mä pelaan sitä, mistä mä tykkään, ja mä en niinku pyytele anteeksi tai selittele kenellekään, mulla on ihan sama, mitä muut on mieltä. Mutta silleen, että siihen aikaan se oli vaan semmoinen, että se oli niinku makea. Se oli niinku, kaikki oli sitä mieltä, että se on niinku hyvä juttu, että sä oot niinku nörtti ja kusinen tyyppi. Ei, se yhdisti ihmisiä tosi ja sit, paljon. Ja sitten mä muistan niinku semmoisia hetkiä, että sä vaan niinku annoit sun Game Boy jonkun muun pelattavaksi, katsoit, mitä täällä voi tehdä. Ja sitten se oli niinku semmoinen ihan uusi maailma ihmisille, että ne ei niinku tajunnut, että... sä voit pelata jotain peliä. Et silloin niinku matopelit tuli vasta myöhemmin. Pasi yritti antaa yläasteella Engagea vielä. Kukaan ei halunnut. Pasi hakattiin. Mitä tää voi tehdä? Mikä tää on? Saippua. Sä voit myös soittaa sillä. Joo, siis puhuu. Joo, ei noin kuin sillä kyljellään. Älä pidä noin. Siis toi on kyllä, kun sä otit Engagein puheeksi, niin se on kyllä ainoa tommonen käsikonsoli, mitä mä pelasin todella paljon ulkona ja matkoilla ja koulussa. Mitä sä näet siitä näytöstä mitään? Käytätkö sä niitä Advancein? Mulla on niitä samat siinä, ja sit sä annat, kun tuli 30 senttiä ulos. Porasit siihen akkuukin reikiä, että saat puuttua siitä läpi. Ei, se oli vaan mahtava laite. Siis se oli, mä toivon edelleen sellaista, niin kuin oli tämä Sony Xperia Play silloin, mikä tuli ulos, niin että olisi tuommoiset pelinäppäimet puhelimessa. Todella toivoisin sitä kovasti. Se toimii. Se, vaikka se näyttö oli jo hölmö ratkaisu, mutta silti sille oli ihan hyviäkin pelejä. Ja sitten ennen kaikkea se toimi emulaattorit, mikä oli tosi hauskaa. Ja, siis siinä riitti pelattua. Se oli aina mukana. Tuommoista mä kaipaisin. Ei mua kiinnosta nämä mobiilipelit, mitä tuossa puhelimessa on. Kosketusnäytös ei vaan oikein toimi. Onko tuommoista, kun kaikkia mahdollisia lisälaitteita tulee, varsinkin Android-puhelimiin, saa niinku lisää ohjaimia, niinku tavallaan upotat sen puhelimeen. Joo, kyllähän näitä on. Mutta onko niinku, mikään niistä oikeasti hyvä? Kai niitä on, mutta siitäkin tulee taas semmoinen Game Boy Advance-laite sitten, että se on niinku helvetin iso ja epäkäytännöllinen. Niin, että sitä ei niinku voi integroida sinne mitenkään. Se on kyllä, totta, varsinkin kun puhelimet tuntuu taas jossain vaiheessa mennä koko ajan pienempään suuntaan. Silloin kun Nokia eli kultakautta, niin puhelimet oli semmoisia sokeripalkkoja, mitkä vedettiin mennään auki. Mennään pienempään suuntaan. Mä muistan, että jollain mun sukulaisella ja serkulta, jolla oli semmoinen tosi pieni Nokia. Mä olin oikeasti, se oli siinä vaiheessa, että toi häviää. Sä niin tiputat sen jonnekin sohmansa, että sä löydät sen. Se on semmoinen iPod Shufflen kokoinen. Joo, se oli niin ihan älyttömän näköisiä. Huomattaks mun mittasuhteetkin on Applea? Niin, nyt mennään toiseen suuntaan, että kohta niin kuin Hesari kokoisia tabletit ja puhelimet. Ja ne vielä avataan samalla lailla ja jaetaan niitä ihmisille. Että... Mutta jos nyt vedetään niinku homma nippuun, tavallaan selkeästi meillä kaikilla on... Mä halusin ottaa vielä yhden asian esille. Ennen kuin vedetään homma nippuun. Vielä Game Boy Advanceista ja kuinka ylivoimainen laite se olikaan. Se kuinka sen sai yhdistettyä GameCubeen. Niin, se oli ainoa asia, mikä mä harmitsin siinä, että ensinnäkin se, että siihen, sitä pystyy hyödyntämään vain yhdessä tai kahdessa pelissä. Ja kaikki oli just se Nintendon omia pelejä. Paitsi Sonic. Totta kai. Paitsi Sonic. Miten? Sonicissa pystyy. Pystyykö? Joo, siinä pystyy lisää... ottaa sen ihme lemmikin matkalle mukaan tai jotain. Tuliko se nice. Lisää ominaisuuksia peleihin yleensä? Vai oliko se vaan niin kuin ohjaimena? Legend of Zelda Four Swords Adventures, joka on siis jatkumoa tästä Link to the Pastin uudelleenjulkaisun kylissä tulleesta Four Swordsista. Niin mä haluan sen edelleen kokoelmiini. Koska se toimi sillä tavalla, että sun friendit tulee, jolla on Game Boy Advance. Mä en ole ihan varma, että vaatiko tämä justiinsa Link to the Pastin toimijaksi. Ja sit mä en ole täysin varma, korjatkaa mut kommenteissa ja, tai Twitterissä, @vptv.fi. Mutta se, että kaikilla on niinku oma Wii U:n gamepad kädessä. ja sit sama peli pyörii siinä ruudulla. Ja sit siinä on justiinsa, että ollaan co-op, mutta kaikilla on oma ruutu siinä.
ja ei ole split-screen-touhuja yhtään niin, ollenkaan. Onpa siistiä. Ja siis mä haluan pelata tätä peliä edes kerran tai kaksi tai kolme me kertaa me läpi. Me hommataan se ja me pelataan yhdessä. Pelataan yhdessä. Ja sitten pitää hommaa siis Game Boy Advance ja sitten helvetin lisälaitteet. Koska se on GameCube. No Game Boy Advance ei maksa enää ei paljon. Siellä tarvitsee ne piuhat ja siis mä ymmärrän täysin, että tämä ajatus ei kantanut kovinkaan pitkälle, koska se vaati sen, että oli Game Boy Advance ja GameCube ensinnäkin. Ja. Edes yksi, että sä pääsit itse pelaamaan. Mm. Sitten piti olla niitä kaapeleita, mitkä vetää sen Game Boy Advancein sinne GameCuben ohjainporttiin. Mm. Ja sitten vielä piti ostaa se peli, joka maksoi silloin jotain 3000 markkaa. Mä veikkaan, että noissa ei ole niinkään paha, koska kaikki lisäosta ja muut, niin joku kiinalainen firma tekee reprona. Niin mun käsittääkseni ne Game Boy-kaapelit on aika kalliita tänä päivänä. Mutta siis joku tekee reprona, jos se on vaan niinku piuhasysteemi. Mun käsittääkseni niinku reprona kyllä. Ah, okei, no se voi olla, että se ei ole lapäärässä. Niissä liikkuu niin paljon älyä niissä kaapeleissa, että ei ole tolkkuu tehdä reprona. Okei. Game Boy Advance oli muuten siitäkin ihan mielipuolisen edelläkävijä muistan kanssa, että pystyi pelaamaan linkkikaapelilla toisten kanssa, eli sillä, että sulla vaan oli yksi peli siinä omassa konsolissa, se toinen pystyi pelaamaan sitten monin pelinä sitä kanssa, ei tarvinnut kahta peliä. Hyvin epä-Nintendomaista. Tämä oli mennyt muuta täysin ohi, koska mä pelasin tosiaankin vaan First Words Adventures, joka vaati sen. Että kaikilla oli. Mutta myöskin se, että linkkikaapelia pystyy jatkamaan. Se oli revolutionary. Siinä keskellä sitä piuhaa oli semmoinen pieni pallura, mihin sitten menee se linkkikaapelin toinen pää. Eli sä tarvitsit kolme piuhaa, että sä sait neljä pelaajaa yksiin. Mäkin muistan jotenkin tälleen. Kun se jotenkin epä-Nintendomaista siinä suhteessa, että yleensä kaikki Nintendo-pelit, missä on tuommoinen ominaisuus, vaatii se, että kaikilla on se laite, se peli ja sitten joku juttu vielä, joku piuha tai joku muu hubi siihen keskellä. Nyt kun aiheena on käsikonsolit, me ollaan puhuttu aika lailla pelkästään Nintendon. Käsikonsoleista. No totta kai, koska Nintendo on paljon. Ja Nokia käsikonsoleista. Me ei olla tultu edes niin DS-aikakauteen vielä kunnolla. Mun on pakko mainita ihan Sony-fanipoikana, siis yksi parhaimpia hetkiä oli, kun mä sain PSP:n. Ja siis ai että se oli hieno hetki. Siis just tuossa niinku, siitä on varmaan 6 vuotta nyt. Ja siitä on olit silloin 3 vuotta. Mä menen sieltä, että sä latasit tätä sen 3 vuorokautta. Sit sä otit sen pois, käynnistit ja akku oli loppu. Ei, mutta siis oikeasti se hetki, kun mä taas pääsin pelaamaan mun Pleikka 1 pelejä. Siis pelejä, joita mä en oo silloin varmaan 10 vuoteen enää pelannut, koska ei mulla enää niitä ollut. Mutta PSP:llä on nyt niin tänä päivänä. Joo, olihan se siistiä, että ne sai matkalle mukaan. Ja paitsi mulla, matkaa ei saa mukaan. Niin, matka ei voi ottaa matkalle mukaan. Mulla itse asiassa oli varmaan moni Suomen yksi ainoasta, kuka hommasi PSP Go, muistaa, kun kukaan tätä. Siis se oli tämä justi, mikä näytti ihan sieltä Xperia Game-puhelin. Joo. Eikö se toiminut täysin muistikortilla? Joo, siihen kyllä. Siihen ei mennyt enää UMD. Ei ollut UMD. Mutta se oli siis makeinta niissä. Mulla ei ikinä siis ollut niin PSP silloin niin alussa. Mä ostin semmoisen niin kasan. Mm. Mä muistin, että se oli niin ryöstöhinta, mitä mä maksaisin. Ajattelin, että oikeasti leffojakin painettiin UMD. Joo. Ja siis ne olivat sikahintaisia, mutta sitten kun se, niin kuin se no, kun homma... No on nyt ehkä myös PSP niin kuin hirvikolari oli lopullinen, niin oikeasti ne leffat ei maksanut mitään, pelit ei maksanut mitään, se laite oli ihan niin kuin se, että tulkaa nyt joku hakemaan nämä pois täältä, mitä siis Vitalla ei ole vielä tapahtunut, koska se on hieno laite ja se myy kuin häkä varmasti. Niin I want to believe. Niin, juuri näin. Minä huijan itseäni. Mä näin ensimmäisen kerran elämässäni Evil Deadin PSP:llä. Sillä oli siis yllättävän nice. Kova se leffa kirjasto, siis se oli ihan hirveätä paskaa katsoa siltä ruudulta niitä elokuvia missään olosuhteissa, mutta... Mutta se oli uusi juttu. Joo, niitä oli paljon. Siellä oli siis kaikki kyllä löyty. Kummisedät löytyi ja kaikki uudet leffat tuli uudella. Ja hinta oli pari euroa sitten siinä tietyssä vaiheessa. Joo. Siis, loistavaa. Mutta se oli siis oikeasti semmoinen, että se oli vaan niinku taas jälleen kerran, sulla on vähän niin kuin PSTVn kanssa, sulla on pala pelihistoriaa siinä ostettavana. Sulla on semmoinen formaatti, että sä tiedät, että toi ei tule ikinä takaisin, toi on niin dead. Mutta ihan niin kuin HD-DVD ja kaikki muut, sitä on pakko ottaa, että sulla on se pala historiaa sun romukopassa. Mun PSP itse asiassa. Mä oon tosi surullinen siitä, että sen UMD-lukija just ei enää toimi. Ai. Mä pystyn pelaamaan sillä niitä, mitä mulla on muistikortilla, mutta Meneekö se takuuseen vielä? Kuka huoltaa noita? Toi mitä sanoit heti ensimmäisenä, eli se, että sä pääst pelaamaan sun Pleikka 1 pelejä, niin se on jännä, kuinka vieras maailma tuo onkaan mulle, koska mä en heitä mitään pois. Mä oon tai myy mitään, ikinä. Se on 2 kertaa sen virheen tehnyt, enkä enää koskaan sitä tule tekemään, vaan mä oon
mulla on aina ollut Pleikka 1 ihan siitä asti, kun se osti. Sitten kun se menee rikki, niin se oli voi voi, mutta sitten ostettiin käytettynä uusi. No siis niin mulla just meni Pleikka 1 ja 2 Pleikka 2 rikki. Et sen takia. Ainoa, mikä mulla on hajonnut konsolista, oli Atari Jaguar. Mulla kanssa niinku mulla mutta onneksi niitä olisi saanut kuitenkin siinä yhdessä vaiheessa jollain kympillä kolme. Ei niitä saanut, niitä ei myyty missään. Mun friendillä oli 3 Atari Jaguaria. ne kaikki tuli samalta kirpputorilta yhteishintaa 50 euroa. Wow, oikeasti löytyy. No mun noitahan löytyy vain jostain Pohjanmaalta, jostain pihakirppikseltä, kun sä ajat ohi siitä. Mutta noista pitää sanoa taas, että konsolinen kestävyys on... No nyt tätä nykyistä sukupolvea ei ole hirveän kauan vielä testattu. Mä odotan, että jompikumpi noista leviä, Xbox One tai Pleikka 4 jossain vaiheessa. Mutta mulla tosiaan siis Pleikka 3 ja Xbox 360 on ollut ne, mitkä on niinku levinnyt. Kyllähän noi on jo molemmat mullakin ajanneet. Joo, siis Pleikka 3 voi mulla ihan hyvin. Pleikka 3:lla mulla on, mä en tiedä miten pitäisi laskea, onko mulla tavallaan 4. vai 3. menossa, kun yksi niistä on korjattu ja se hajosi uudestaan. Eli tota, joko laskutavasta riippuen, niin mä haluan laskea, että mulla on niinku nyt se edelleenkin se yksi vanha pallogrilli, minkä mä itse korjaan siinä Spider-Man. Vaiheessa. Se ei ole korjaamista, että sä laitat sen Iittalan tuikkujen päälle. Ei, siis se ei ollut se korjaus. Se oli se, että se piti niin vitullista meteliä, että mulla oli pakko tehdä asialle jotain. Jengi on vaihtanut siihen jotain eristeitä tai liimoja tai muita. Vitut, Iittalan tuikut sinne alle. Homma selvä. Ei ne maksa kuin 50 laaki. Niin. Pakko olla siis Iittalaa. Iittalaa. Se on just oikein optimoitu. Mä itse asiassa nyt annoin säästä vinkkejä, että, niinku, että vessapaperirulliit, että kun niitä laitetaan sisäkkäin, että ne voidaan laittaa keräykseen. Teet 2 semmoista pötkylää, laitat sinne vaikka 4 vessapaperirullaa yhden sisään, leikkaat ne saksilla siitä keskeltä, niin saat aika tukevan siitä. Mitäs jos ne on niitä flush and go vessapaperirullaa? Niitä ei kannata, koska jos ne kastuu, niin ne menee viemäristä alas. Onko tämä nyt joku... Kyllä, mutta jos se kastuu, niin sun pleikkarikin kastuu. Että ei se mitään, varsinkin jos sulla on LP-levy hylly siinä vieressä ja kastellaan kukkasia muuten, niin. Koska kaikki on homeessa koko ajan. Mä sanoisin ehkä enemmänkin silleen, että niin kun, vanhat konsolit tehtiin hyvin. Mulla toimii kaikki. Mä oon niinku konsta. Mä en myy mitään mun vanhoja juttuja. Mä oon 2 peliä myynyt mun elämäni aikana. Niistä tarjottiin semmoista niinku deal, että mä en voinut kieltäytyä. Mä olin esimerkiksi maksit jotain 750 markkaa Resident Evil 2 Pleikka 1. Onhan ne myös yksinkertaisempaa teknologiaa. On ne yksinkertaisempaa niin. Teknologiaa, mutta siis niinku Pleikka 1, mä en tiedä miten se on se hajalla, koska mulla on ne kaikki hampaat siitä levykelkastakin lähtenyt helvettiin. Se kolisee se levy siellä ympäriinsä, se lentelee siellä niinku pajatsossa. Mutta se peli toimii. Ei mitään muuta. Se kuulostaa kyllä semmoinen niinku joku norsu tukehtuisi golfpalloon, kun se lähtee käyntiin, mutta se toimii vieläkin se laite. Joka puutista lähtee se ystävällinen. Kyllä. Padam. Ja kaikki Nintendo-laitteet, mä oon yrittänyt tuhota niitä, mä oon laittanut tarroja väärin paikkoihin, kaikki. Mä oon niinku silleen ulkopuolista tuhannut, mutta niinku mekaanisesti on täysin toimivia laitteita. Mutta sehän juuri nousi, kun puhuttiin aikaisemmin käsikonsoleista tuossa hetki sitten. Kyllä, tämä vähän rönsyili. Vähän, mutta ne, siis, niinku, juurikin Nintendo on ollut aina vähän tuo laatu kyllä oikeasti kriteerinä. No esimerkiksi Game Boy ja Nintendo DS ja 3DS on kaikki suunniteltu sille, että ne kestää jonkun tietyn, joku oliko 2,5 metrin pudotuksen tai 3 metrin pudotuksen. Mm. Että onhan se niin kuin aika, ne testailee siellä ja pudottelee päivät pitkät Nintendo 3DS. Mieti, niille maksetaan rahaa siitä. Ei, jos mä olisin ollut skidia, mulle oltaisiin maksettu siitä, että mä nakkelisin mun Game Boyta, koska sehän kestää ydin sodankin, vaikka siihen osuisi se ohjus. Kyllä. Mutta vielä kuulijoille kysymys, että jos sulla on jotain rakkaita käsikonsolimuistoja, niin anna meidän kuulla se @vptv.fi Twitterissä, ja hashtag rakkaimmat käsikonsolimuistot. Ilman hometta. Ilman hometta. yksi vielä muisto. Maailman paras rytmipeli PSP:lle, Patapon. Maailman paras rytmipeli Nintendo DS:lle, tai Beat Agents. Ihan ylivoimaisesti paras. Okei. Okay. Vaipaa Pleikka 1. Käyttikö sitä kynää? Joo, se oli siis se oli hyvin japanilainen, missä oli oikeat biisejä ja sitten jotain beat-agenttia, niin seikkailua vedettiin siellä kynällä siihen tahtiin ja ihan mahtavasti. Nintendo on kikkamaisteri. Sieltä tulee semmoisia juttuja, mitä me ei edes tiedetä, että me kaivataan ja ollaan niin koettu ensimmäistä ja ainutta kertaa. Niin se on vaan se, että te haluatte tätä ja totta. Siellä on hulluja jätkiä, jotka tekee. Mutta jälleen kerran niin kaikki visionäärit, heidät vaan muistetaan heidän epäonnistumisistaan ja flopeistaan. Niitäkin pakko tulla välillä. Kyllä, siis täytyy osua pari kertaa hutia, että voi tulla sitä kultaa. Kyllä. Mutta siinä oli kaikki aika, mitä meillä oli pitää näitä ruusunpunaisia nostalgialaseja, joten Markus... Nintendo punaisia. Markus, otetaanko vielä loppukierros? Otetaan loppukierros ja aloitetaan vaikka Juliuksesta. Saatko sä nyt PSP-vimman päälle
rupeat pelaamaan lisää, no, lisää käsikonsolipelejä. Sehän loistava asia tässä PS Vitassa on, eli tota, pystyy pelaamaan niitä PSP-pelejä myös. Et aiotko viettää seuraavan viikon pelailut nyt? Seuraava viikko. Meinaatko olla viisas? Viekeissä tänne. Siirrytään uutiseen numero 2. Tuota, uutinen numero 2. Mä latasin just ton Magica 2, tuli PS Plusassa. Niin, me ei käytä muuten Plus. Ei, no, ei käytä. Kaikki tietää, mikä ne on. Ne on lukeneet kuitenkin. Joo, kaikki olette lukeneet. Mutta Magica 2 on halunnut pitkään kokeilla. Eikö se ole PC:llä ollut vaikka kuinka pitkään? Ainakin se ykkönä on ollut, mun mielestä. Joo. No mut joo, sitä nyt tässä varmaan kokeilen, ja sitten ne perinteiset pelit, joita ei taaskaan mainita nyt. Joo, siis no, tota, mun mielestä tässä voidaan sanoa pallo meidän katsojille, kertokaa te meille, että oliko siellä mitään arvokasta ladattavaa. Siis mähän niin kuin lataan aina noin ilmaispelit, aina ihan summa muuten kanssa. Mä vaan pistän ne kaikki download, vaikka no, siis, mulla olisi ne jo ja muuta. Siellähän tuli Walking Deadin tokakausi nyt. Pleikka 4:llä. Joo, mä oon pelannut se Pleikka 3:lla. Niin. Jep, joo. et. Nämä on näitä täyte juttuja. Sieltä tulee aina vähän niinku päällekkäisyyksiä. Mitäs Pasi? Mä en ole vieläkään moneen viikkoon jatkanut Metal Gear Solid 5, joten varmaan olisi aika, koska tässä toi Tomb Raiderikin painaa pian jo ovelle ja Falloutia. Tomb Raider. Sanoisi Grönbergin Jarkko. Hän lausuu se aina väärin. Lausutaan se yhdessä Tomb Raider. Ei lausuta. T-U-U-M. Mutta joo, siis sitä ja sitten hommasin tuon The Binding of Isaac Afterbirthin, kun se ei juman kautta se lisäri ole tullut pleikalle, millä mulla on se, niin piti ostaa se peli sekä sitten se lisäri tuota Steamista, ja peli oli pelkästään se, mitähän se oli 15 euroa. Niin se on pitänyt hintansa aika hyvin, joo, peli. Harmitti. Nähtävästi suosittu. Mutta sen arvona. Hyvä peli. Loistava peli. Joo, aivan. Tuosta tuli mieleen Tomb Raiderista, että siis Twix muuttaa nimestä takaisin Raideriksi. Niin muuttaa. Se on hieno juttu. Muuttaako? Kyllä. Joo, se on nyt tämän Raideri. Nyt niitä voi taas syödä. Tätä on odotettu. Mä en olisi varmaan elänyt silloin, kun se on Raider. Kyllä sä oot elänyt. Kyllä sä oot elänyt. Oot sä elänyt silloin, kun Lioneita sai niin kuin joka ruokakaupoista, eikä pelkästään sai vitun erikoisruokakaupoista? Joo. Lionit. No sit sä tiedät myöskin Raider. Raider. No, en muista. Raider. Toto. Konsta. En mä tiedä. Mä varmaan kokeilen sitä Magicaa ja sitten mä varmaan vaan nukun, koska mä oon vähän kipeänä nyt. Okei. Okay. Kiitos, kun kerroit meille tässä vaiheessa. No mä ajattelin, että vasta tässä vaiheessa me saadaan tää kästi tehtyä. Pasin polvi on kipeä, Konsta on vaan kipeä. Tää palli satuttaa mun pyllyä. Meillä on palli. Sori, mä otan sen pois. Meillä on kovat pallit yllänkaan täällä meidän anaalien alla. Ikean pallit. No ei meilläkään mitään helppoa. Ei oo. Mutta mä voin tämä oli tässä. Mä voin kertoa vielä, että mä tuun pelaamaan Metal Gear Solid 5. Ehkä mäkin. No pelataan yhdessä. Mä vaisin siihen fobbivaan ja se on varmaan ryöstetty ja poltettu se mun tukikohta. Voisi sinne jopa sanoa, että tuum raidaamaan. Metal Gear Solid 5. No niin. Mä haluan tulla pelaamaan Magicaa teidän kanssa. Jos se on hyvä, jos se Magica on hyvä, niin striimataan. Striimataan sitä. Joo. Kokeillaan, millaista on striimata meidän apinalauman kanssa, millaista meteliä siitä tulee. Voi olla aika hauskaa meillä, en mä tiedä katsoako sitä kukaan. Niin. Ilmoitetaan sitten kaikissa. Tärkeintä, että meillä on hauskaa. Sosiaalisen median kaikissa välineissä. Joo. Joo. No niin, mutta eikä siinä tältä erää. Hei, rakkaimmat käsikonsolimuistot edelleen sinne Twitteriin, @vptv.fi tai kommentteihin. Aivan mä en päästä puhumaan Nintendo DS:stä kertaakaan, mikä no, varmaan se, vaan, sä mainitsit niin, sen kertaan. Että siinä oli kaksi slottia. Kyllä se olikin ehkä paras käsikonsoli koskaan. Eikä ollut, koska Tamagotchit voi herra jumala. Ne olisi vielä niin paljon. Jätetään seuraava tunti kästiä. Se on johonkin toiseen kertaan sitten. Mutta hei, tältä kertaa ja tältä erää. Toodaloo. Moi moi. Boots!